Vaalennus tuhoaa aina sun hiusta. Jos sulle joku sanoo jotain muuta, niin hän valehtelee. On aivan sama, kuka sen vaalennuksen sun hiuksiin toteuttaa, se silti tuhoaa aina vähän sun hiusta. Vaalennus voidaan kuitenkin toteuttaa turvallisesti sun hiuksiin ilman, että sulta putoaa hiukset päästä. On ammattilaisen vastuulla katsoa sitä hiusta ja todeta, kestääkö tämä hius vaalennusta vai ei. Mutta se kemiallinen prosessi siellä hiuksessaan, kun se hius vaalenee, niin se samalla myös vähän vaurioittaa sitä hiusta. Vaalennusta kuitenkaan ei tarvitse pelätä, ja mä itse rakastan vaaleita hiuksia. Vaalennettujen hiusten kohdalla kuitenkin se kotihoito korostuu hyvin vahvasti. Sun pitää kotona huolehtia niistä sun hiuksista ekstra hyvin, kun ne on vaalennettu, verrattuna siihen, että ne ois käsittelemättömät. Meillä onneksi on olemassa myös Plex-hoitoja, mitä voidaan käyttää vaalennuksen yhteydessä, ja ne estää sitä vaalennusainetta rikkomasta sitä hiusta ihan niin paljon, mitä se rikkoisi ilman näitä Plex-hoitoja. Mutta nekään ei estä aivan täysin sitä vaurion syntymistä, eli kyllä sinne silti tulee aina vähän vaurioita.